Sitten kumaan haukilla haike. Tervetuloa joulusukulat kauppoihin munkin puolesta. Te katsotte tulla ensi vuonna vielä aikaisemmin. Ihanaa, nyt mä näen jo kunnon joulusukulat. Nää on hyviä nämä. Tää on uutuus tämä. Silk vanilja. En tykännyt tästä. Nyt on tullut joulukalentereitakin. Laitte joulukalentereita tähän aikaan. Jenkki joulukalenteri. Tää on hyvä joulukalenteri, hyvä tämä. Torni. Tätäkään mä en oo nähnyt aikaisemmin missään. Nyt mä pääkän hiplaamaan joulusukulaita, ihanaa. Tätä päivää mä oon oottanut. Kestos. Miks et saman tervehdy joulupukit, kun sä pidät joulusta niin paljon? Mitä? Tekä vegan pack. 5x300 grammaa. Antakka. No. Näin vähän, kun on joulusukulaita täällä. No, mä jos sanoisin tätä vielä vähäiseksi mulle. Nyt on liian vähän, ehkä oli enemmän. Tässä on pipaari. Tuollakin on vähän jotain. Tää on kalliski. 2,70. Tää on 2,5. Minä varmaan hommaan tämmösen. Varmaan. Miks täällä? Täällä ei oo Kinder Bueno kalenteri.
ihana joulu on kaapunut. Muista, että joulu on vielä pari kuukautta. Niin ei haittaa. Mä otan pysyä sen verran houkissa. Joulukarkit on tullut jo. Eipä, vielä ei tullut. Joulu on vielä tullut. Tää on suklaalaku kalenteri. Kaikki muut kattoo joulukukulaa täällä. Aina joku mä nähdään tällä hetkellä jotain joulukukulaa. Mä oon nähnyt muitakin. Tääkö on kitkat?